No niin. Anarch Entertainment on taas toiminnassa isolla kädellä, kuten näette, että mies ja kamera. Mut nyt alkaa edistyä horoskoodion painossa. Ja 1.9. tai syyskuussa 2010 se lanseerataan. Ja hymyn naistoimittaja juoksee jo Pohjanmaalle, jos saa karfu, kun se luuli, että mä teen pelkän pokaamisoppaan. Mä en teen kirjaa, joka pelastaa suomalaisen miehen. Tai se yritys on oltava. On aina yriteltävä helvetin kunnianhimoisia juttuja. Ja siis kun katsoo, mitä tänä päivänä suomalaiselle miehelle tapahtuu, miten kohdellaan kuin paskaa. Firmat heittää pois, poliitikot kähmii meidän tyttäriä. Ja suomalainen mies on menettänyt hallinnan omaa elämäänsä. Sen takia väkivalta kasvaa, rikollisuus kasvaa, perheväkivalta kasvaa. Ja virkamiehet ja poliitikot ovat, että no minkäs teet. Ja valtamedia ei kiinnosta mikään muu kuin Big Brother idiootit. Että aloitetaan aamu näin vahvasti. Ja takakannen teksti on näin, että siis uroskoodi ei todellakaan ole mikään pintapuolinen pokaamisopas. Sen takia siinä kannessa ei ole kyrpää, joka lentelee kukkiin. Terveisiä Marko Kaartolla. Eli uroskoodin takakannen teksti. Voiko Jokelan ja Kauhajoen tapaiset rakennukset estää jalostamalla amerikkalaista pelimieskulttuuria Suomeen sopivaksi? Voiko naisten pokaamisen metodeilla mennä syvemmille vesille, jossa suomalainen mies jalostuu paremmaksi? Voiko viehättävyyden, karismaattisuuden ja onnellisuuden rakentaa järjestelmällisesti? Uroskoodi on kirja, joka yrittää sitä 24-luvun voimin. Eli se ei ole mikään vitsikirja, vaikka siitä yritetään vääntää sitä. Mä en ole mikään vitsi, vaikka minusta yritetään sitä vääntää. Mä vaan joudun toimimaan äärirajoilla. 2006 tämän vuoden alku mun tulot oli 1100 euroa 4 vuoden ajalta. Eli yhteiskunta teki kaikkensa tuhotakseen minun. Valtamedia on tehnyt kaikkensa muuttaakseen mut vitsiksi. Mutta tässä mä olen. Ja heitän noin kovan väitteen. Ja valtamedia ja toimittajien pitäisi tarttua tohon. Onko mä vitsi? Onko uroskoodi vitsi vai voiko se kirja oikeasti estää uudet Jokelat ja Kauhajoet? Mut ne pelkää minua, ne ei uskalla tarraantua minua, ne ei pyö haastatteluun, ne yrittää kaikin keinoilla noterattamatta minut, koska mä en muuttu vitsiksi. Mä en tee niin kuin ne haluaa. Mut mä oikeasti uskon, että uroskoodi on kirja, jonka jokaisen suomalaisella miehellä pitäisi olla. Se opettaa kaiken sosiaalisista taidoista, joita voi niin tarkasti kartoittaa, kun tähän mennessä on kartoitettu. Nämä kaikki tutkijat ja apurahapellet, ne on vaan apurahamulkku. Ei niitä kiinnosta kuin oma ura ja raha ja päästä jonneen sedun baariin. Mutta minua kiinnostaa oikeasti suomalainen mies. Minua oikeasti kiinnostaa, mitä suomalaiselle miehelle kuuluu ja miten sen elämä voisi olla parempaa. Ja halusitte tai ette, tässä mä olen. Mulla on oma kamera, mulla on jakeluverkostot, mulla on kirja painossa. En mä lähde suomalaisesta vihteestä minnekään.